Moikkelis moi! Mä oon Retku ja tervetuloa Nes-urakan pariin. Aivan alkuun haluan osoittaa kiitokset kaikille viime videon kommentoijille. Parin vuoden tauon jälkeen vanha ratsu otettiin lämpimästi vastaan positiivisten kommenttien kerran. Kone vähän yskii vielä, hienosäätö on riittämiä ja formaatti hakee hiukan paikkaa, mutta suunta, se on ehdottomasti oikea. Pidemmittä puheitta, Nes-urakan peli numero 2, Wrath of the Black Manta, läpäistyi 1. syyskuuta vuonna 2013 ajassa 2 tuntia, 46 minuuttia ja 55 sekuntia. Tässäpä peli, mistä ei kuule ikinä mitään. Kukaan ei puhu tästä, kukaan ei striimaa tätä, enkä mä sillä, että tästä pitäiskään puhua. Itekään muistanut tästä juuri mitään, vaikka olenkin kerran pelannut läpi. Hieno nimen omistava, harmittavan unohdettava videopeli. Yhdellä mun luokkakaverilla oli tämä, ja ehkä kerran kävin pelaamassa. Silti Black Manta jäi jotenkin mieleen kummittelemaan, ja päädyin ostamaan tämän reilu 15 vuotta sitten, kun vielä aktiivisesti keräilin pelejä. Nesretku videonkin tein vähän myöhemmin nolla effortilla. Silti en muistanut muuta kuin, että tässä kuristellaan punaisia ukkoja, NPC-hahmolla on karseita naamoja, ja että ekassa kentässä on se helvetin iso remu-bossina. Tämä peli on Taiton julkaisema vuonna 1990, ja sen on tehnyt firma nimeltä AI Company Limited, joka on itselle aika tuntematon lafka, tehnyt muun muassa Bonks-pelejä. Mutta miksi ruudulla lukee, että pelin on luonut ja ohjelmoinut Kyogo? Tsekkaili vähän taustoja, ja tämä kyseinen Kyogo on julkaissut tämän pelin vuotta aiemmin Famicomille nimellä Ninja Koppu Saizou. Sori, en tiedä miksi, mutta aina kun mä puhun japania, niin mulla on tollanen helari ääni. Eli siis englanniksi käännettynä ihan vaan Ninja Koppu Saizou. Mutta se mikä on mielenkiintoista, tämä on paikoitellen hyvin erilainen kuin meidän lokalisoitu versio. Nämä välivideoiden hahmot on täysin erinäköisiä. Alun puhelinkohtauskin on fiksumpi, kun noi tyypit on selkeästi eri paikoissa. Se ekan kentä iso häiskä on täysin erinäköinen ja tässä on myös vika bossitappelu kokonaan erilainen kuin meidän Black Manta-versiossa. Musiikit sen sijaan on huomattavasti paremmat. Juoni on vissiinkin sama. Ilmeisesti kuitenkin tämä Famicom-versiokin on se AI-puljun tekemä, vaikka tuossa lukeekin, että olisi Kyogon käsiala. Jos joku tietää paremmin, niin kertokaa kommenteissa. Juonihan tässä meillä on seuraavanlainen, että New Yorkin kaduilta alkaa lapsia katoilemaan. Jo jotkut Sherlockit epäilee kidnappauksia, mutta poliisilla eikä FBIlla ole mitään johtolankoja. Black Manta on viettämässä hekumallista iltaa maskinaamalla, kunnes hänen puhelimensa soi. Ring, ring. Hoho, jakkaa, kukahan minulle kehtää soittaa näin keskilöitä, olenhan ninja. Ja se mestari on vittu siellä Black Mantan kämpillä. Tätä mä tarkoitin, että Famicom-versiossa sitä puhelinkohtaisu on vähän fiksumpi. No, mestari kertoi, että hänen nuorin oppipoikansa Taro on myös kaapattu, mutta nokkelana pikkujätkänä jättänyt kirjeen tapahtumapaikalle. Mantahan lähtee tutkimaan New Yorkin katuja. Kentän alussa aina tsekkailla, millaisia erikoisliikkeitä ninja osaa. Näitä saa pelin edetessä lisää ja tota listaa voi kesken kenttää muutella. Mun pelityyli on harmittavasti vähän liian vaniljamainen. Näitä juttuja ei oikein tule käytettyä kuin kohdissa, jossa niitä on aivan pakko käyttää. Pitkin kenttiä löytyy aina Taron jättämiä vihjelapposia. Mies punaisissa tietää jotain, Tämä kuulustelumekaniikka on ekalla kerralla ihan siisti, mutta kun nuo läpät on kerran lukenut, ne tulee kyllä jatkossa helposti skippailtua. Varsinkin kun ne on luokkaa, en tiedä mitään. Seuraava lappu kertoo, että ammu viemärin seiniä, niin salaovi ilmestyy. Tämä peli on täynnä näitä vinkkejä ja näitä vitun salaovia. Nämä perusovet on aika jänniä paikkoja, että kun näissä käy tappamassa kaikki viholliset, niin saa 3 helapalkkia. Ja täällä voi rampata, kunnes hiparit on täynnä. Aika näppärää. Tämä eka kenttä on vähän tylsä. Tosi paljon ennäs turhia huoneita, missä on pari äijää ja ne tapettua saa energiaa. Ja sit joissain huoneissa ei ole vihollisia, vaan energiaitemi, joka on vähintään yhtä paljon placeholderin näköinen kuin näiden Nesorakka-jaksojen titleskriini. Kadun kuona, kerro, mikä on tämän rikollisorganisaation nimi? En mä tiedä, mä vaan töissä täällä. Viimein lukemattomien ovien jälkeen saadaan pelastettua ensimmäinen Sanna Kiiskin näköinen lapsi. Lapsi kertoo salaoven sijainnin ja että 4 lasta on lukittuna salaisessa toimistossa. Toi salapaikan sijainti on oikeasti tosi kova tieto, sillä siellä on itemi, jolla saa power-mittarin lisää pituutta. Eli erikoistempaukseen saa lisää jerkkua ja kestoa. Heti kun päästään takaisin maanpinnalle, löytyy ekasta huoneesta jälleen yhden salaoven sijainti, josta päästään alueelle, missä on ihan helvetisti lisää ovia. Jeee! Mä en oo ihan perillä, miten tässä pelissä saa lisäreitä. Ensin tulee yksi lisäri, kun saan 5000 pistettä kasaan, mutta heti sen jälkeen tapan pari ukkoa ja saan taas lisäri. Hämmentävää.
Oh, täällä on tää klassikko, kun Ipana miettii, miksi hän on kidnappattu ja Black Manta alkaa puhumaan, että tämä kaikki liittyy huumeisiin. Haluaisitko yhden huumeistani? Haluan. Mutta ethän sinne niistä ennen pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Arvatko, kuka saa taas lisääri randomissa kohdassa? Siis, miten noi oikein toimii? Tää kenttä on ihan täysin tää helvetin ovia, mutta aina silloin täällä löytyy vinkkiä. Peli tipsaa jopa mihin ekaa bossia pitää osua. Mikä olisi ihan helvetin vaikea keksiä itse. Remuhan se täällä jo odottelee. Tässä on aika simppeli bossi. Aina kun Taini hypyn jälkeen tärähtää maahan, tippuu ylhäältä tiiliskivi mantan päälle. Ja kun naamaan pitää bossia osua, se onnistuu isolla hypyllä eli D-padista ylänuoli pohjaan ja hyppyä. Ainoa haaste on ajoittaa hyppy siten, ettei tiiliskivi tipu päähän, ja sit ilmassa ajoittaa shuriken, ettei se osu Tainin nyrkkiin. Ei silleen mitään rakettitiedettä, mutta kyllä tässä voi töpeksiä. Mä rakastan, kun bossien hiparit näkyy ruudulla. Varsinkin vanhoissa peleissä monesti ei ole varmuutta, tekeekö bossiin vahinkoa. Myös tieto siitä, koska bossi on kuolemassa, on hyvin hyödyllinen. Taini ottaa 2 osumaa per energiapalane, joten tätä saa pari kertaa lärviä osua, mutta viimein lempeä jätti on peitottu. Tainin voittamisesta mestari luikauttaa 2 uutta ninjaskilliä, näkymättömyys sekä hämähäkkiskillit. Samaan aikaan rikollisorganisaation pääjeholle kantautuu tieto, että joku on tunkeutunut heidän turvasysteemeihin ja vedellyt Tainia turpaan. Pomo ei turhia kuumottele, vaan luottaa Japanissa oleviin ninjoihin, jotka kuulemma hoitavat uhan. Hän käskee myös parsimaan Tainin kasaan ja lähettämään hänet päämajaan. Eli ehkä kohtaamme hänet uudelleen jossain myöhemmässä jaksossa. Kakkoskenttä. Tokio. Japani. Jossa päästäänkin lentelmään jollain ihme liinoilla, viitoilla, pöytälevyillä, jollain. Tässä alkuun yritän shurikenilla hoitaa vihollisia, mutta kun niihin tarvii 2 osumaa, niin ne perkelee tehtiin itekin ampua. Yllähilalla. Papachi, papachi, sinne meni. Sinne meni papachi. Tuo punainen vihu on näppärin tappaa firing skillillä. Shurikenella sitä ei ehdi tappaa ja se painelee karkuun. Näillä sormipyssyllä ammutuilla ohjuksilla saa nätisti hoideltua vihut yhdellä osumalla. Nihkeitä kylmiten kuoleman jälkeen jatketaan 3 hiparilla, mutta niin se vaan nyt on. Sitten kun on tarpeeksi lennetty, niin manta vaan tippuu tähtipölyn läpi muurin päälle, ja täällä olevista ninjoista kannattaa vaan painella ohi ja karkuun, varsinkin näillä hipareilla. Just kun olisi hipareita tiedossa, niin henki lähtee. Varmaan tosi lohduttavaa katsella tuolta lasikopista, kun pelastajasankari tapetaan silmiä edessä. Tämä ei päivääkään alle 45-vuotiaan näköinen kidnappattu pikkulapsi tietää kertoa, että vasemmalla on salaovi. Aikaisemmista seinään rytkytin, mutta tätä pitääkin spämmätä kyykystä. Ja palkinnoksi powermittaria lisää. Very nice! Tämä helojen täyteen kerääminen avittaa kyllä tosi kivasti tätä peliä. Vaikkei nämä kentät mitään vaikeita ole, niin kyllä toi 3 hiparia, mitä kuoleman jälkeen saa, voi mennä aika nopeasti. Ja kun pelissä on 4 kontinue, niin loputtomasti ei voi kuollakaan. Täältä taas löytyy Taron jättämä lappu, jossa kertoo salaoven sijainnin. Siis tää on jotenkin helvetin tylsä peli. Näissä kentissä ei ole mitään rotkoja tai ansoja, ainoastaan helppoja vihollisia, loputtomasti ovia ja salaovia. Ja tiedättekö mitä siellä Taron kertomassa salameestassa on? Vittu energiaitemi! Ois niin perkeleen hyödynnelle, joka saatana ovesta saisi hipareita grindattua täyteen. Ja paras on se, että tosta salamesta viereisestäkin huoneesta saa energiaitemi, siis ihan uskomatonta. Sitten kun jostain hetki teleportti ninjoja karkuun, täältä löytyy tämän kentän bossi. 3 ninjaa, jotka menevät päällekkäin kuin muurahaiset Lapinkylällä, Ruotinkylällä, joo, niin, ja muuttuvat totemipatsaaksi. Shadow skillillä saa kivasti tapettua ylimmän ja toiseksi alimman. Sitten kun on yksi säilykepurkki jäljellä, niin se lähtee seilaamaan pitkin ruutua ja ottaa vähän enemmän osumaa kuin muut. Mutta täysillä hiparilla tän tankkaa aika helposti. Vittu mikä tuuri kävi kyllä tonkaan. Mestarilta saa taas kiitokseksi uutta taitoa, tulipommin. Pääpomo, jonka nimi El Toro dropataan nyt ekaa kertaa, saa kuulla ninjojen epäonnistuneen. El Toro aavistelee, kenestä on kyse, joten hänellä ja Mantalla on selkeästi historiaa. Hänellä on myös jokin ase, joka jättää meille vielä salaiseksi. 3. kenttä, Rio de Janeiro. No niin, nyt näyttää vähän enemmän kiintoisammalta kuin suorien käytävien kävely ja ovien avaamiset. Mut harmittavasti tää nousu on suoraviivainen, vaikka töhelenkin näiden vihollisten kanssa. Mut onneksi kuoleman jälkeen saa jatkaa heti samasta kohdasta. Ja täältä ylhäältä tulee taas random lisäri. Näistä ei tuu mitään ääntä, eikä kerätä mitään itemiä. Mä en tainnut edes pelates huomata. Videomatskuun kattoessa vaan ihmettelin, että mistä mä oon taas saanut lisäri. Käsittämätöntä. Ton nousun jälkeen päästään taas lentämään, ja tässä saa vähillä hiparilla ottaa aika iisisti. Pienen lentomatkan jälkeen päädytään laivan kannelle, ja täältä saadaan helatilanteeseen helpotusta. Tämä hemmetin laiva ei ollut edes merillä, vaan laiturissa kiinni.
Taron jättämä lappu kertoo, että lapsia on seuraavassa varastossa ja sieltähän löytyykin rouva, joka amerikkalaisessa dinerissa kutsuu sua haniksi tai sugariksi, kun kaataa santsikupin kahvia. No hänen vihjeensä salahuoneesta löytyy lisää mittaa powermittariin ja sehän maistuu. Ja tää on tätä samaa taas. Pelastetaan skidejä ja toinen taas kertoo salahuoneen, josta saa lisää powermittaria. Mikähän sen yhden koulusarjan nimi oli? Joku Boston. Mikä hemmetti se oli se sarja? Mut siinä oli kuitenkin ihan ton tyypin näköinen nainen opettajana. Joo, se sarja oli Boston Public. Silloin rakastui eka kertaa Rashida Jonesiin ja se yksipuolinen rakkaus roihuaa vieläkin. Mutta se näyttely, josta puhun, on Loretta Devine ja kyllähän se perkele samalta näyttää. Muut se luukalaikeista. Mä alan ymmärtää, miksi kukaan ei puhu tästä pelistä. Eihän tässä tapahdu yhtään mitään. Tai vähän jotain, mutta sitä samaa koko ajan. Ja taas lappu, joka kertoo salapaikan, josta löytyy lapsi, joka kertoo salapaikan, josta löytyy powermittari lisää. Mä alan kyllästyä tähän. Tästä loppukentästä ei löydy mitään mullistavaa, mutta tämä bossihuone on piru hieno. Mut itse bossissa ei oikein ole mitään ihmeellistä. Taas täysillä hiparilla tankkaa hyvin kaikki osumat, ja kun itse spämmää summan mutikassa eri skillejä, niin bossi hoituu aika nopeasti. Ihme mestari, kun on pantanut mantalta skillejä. No, tällä kertaa opimme tulisateen. Nyt myös El Toro on varma, että heidän kannuksillaan oleva mystinen kurittaja on itse Black Manta. Tässähän juoni tiivistyy. Neloskenttä, takaisin New York Cityin. Noniin, täällä on jo vähän ansanpoikaa ja jänkiä solttuja. Toi Volt-tyyppi on vähän nihkeä ja noista palloista ottaa osumaan, vaikka olisi tuolla ylhäällä. Tällä kertaa pelastellaan Julia Robertsia. Jutut on samat, salaovia, jee. Pitkästä aikaa päätän kuulostella punaista ukkoa ja hän läikyttää papuja, että lapset aivopestään huumediilereiksi. Skidit hoitaa myynnit ja pahikset kerää rahat. Melkoinen juoni. Tässä kentässä ei taas tapahdu yhtään mitään, paitsi opin menemään noista pallokohdista olisin tosi pienen hypyavulla. Taro on taas jättänyt lapu, jossa backseattaa käyttämään näkymättömyyttä robotteja vastaan. Mä alan kyseenalaista, onko Taro edes kusessa, kun tietää kaikesta kaiken. Traps have been laid. Tuossa välissä oli taas salahuoneita, joista saa lisää poveria ja pelastettua lapsia jne. Mutta nyt bossilla ja ne on perkele mausereita. Taron näkymättömyyskikka toimii, joskin vahingossa tulee tehtyä väärä skillia, koska powermittari on niin pitkä, niin tämä kestää kauan. Mutta ei toi onneksi paskavalinta ollut. Kaksi pientä kun on hoidettu, niin vuorossa on iso mauseri. Tää näkymättömyys on törkeä OP. Muutamat osumat mauserin kupoliin ja neljäs kenttä on paketissa. Olipa aika helppo. Mestarin mukaan Manta on kuulemma kohta mestari ninja, ja palkkioksi saadaan salama sekä teleporttiskillit. Juuri kun asiat näyttävät huonolta pahiksille, he löytävät lappuja jättävän Taron. Nyt heillä on ässä hihassa. Vitoskentästä ei tuu mitään titleskriiniä, mutta nyt ollaan rikollisorganisaation päämajassa, ja heti vastassa on kolme hissiä. Rohkeasti keskimmäiseen, ja nyt on hivenen hämmentävä action-kohta, jossa pitää tappaa nopeasti muutaman vihollinen. Kerrankin jotain erilaista gameplaytä. Pitäähän sitä uutta teleporttiskilliäkin testata, ja onko ois paskin mahdollinen juttu? Mitä hyötyy tosta? Uskotteko, että tässä ei tapahdu mitään ihmeellistä? No ei tapahdu. Taas olisi kolme hissiä, josta tällä kertaa valitaan oikeanpuoleisin. En tiedä yhtään, viekö nämä eri mestoihin, ja toisaalta ei kiinnostakaan. Samaa paskaa niissä on kuitenkin. Näissä hissikoodissa jotenkin kusine osuvat tiettyihin ukkoihin, mutta onneksi noin shurikenit myös tuhoaa luodit, jos niihin sattuu osumaan. Taas ollaan kolme hissin kohdalla ja against all odds mennään keskimmäiseen taas. Punainen ukko tiputtaa melkoisen tietonuketin. Pomo on ylimmässä kerroksessa. Wow, kempä olisi arvannut. Seuraavassa hississä alkaa jo tatsia löytyä ja se meneekin osumatta. Tämän kerroksen päädystä löytyy yksinäinen hissi. Olemme lähellä, mutta ennen sitä pitää arpoa yksi neljästä ovesta. Ovien takana on yksi aiemmin tapettu bossi. Valitsin alarivin oikeanpuolimmaisen ja sen takaa löytyy totemininjat. Taini olisi ollut helpoin vaihtoehto, mutta ei tämäkään vaikea ole. Paitsi että. Onnistun kusemaan ekaa yritykseen ja nyt kuoleman jälkeen on enää kolme hiparia. Eli aika helvetisti vaikeampi, kun ei voi enää tankata osumia. Lisäreitä palaa. Tilanne alkaa näyttää erittäin huonolta. Tulin tähän bossitappeluun neljällä lisärillä ja nyt viimeistä viedään. Todella epätoivoinen tilanne ottaa melkoisin kierteen ja ihme klutsilla onnistui voittamaan bossin, kun jäljellä on enää yksi hipari.
ja kattokaa miten lähellä käy. Bossi kuolee ja sen ampuma luoti häipyy just ennen muhun osumista. Huhhuh. Ison huoneen oikeasta päädystä löytyy jukeboksi, joka onkin El Toro ja Taro. Aikani yritän tehdä bossiin vahinkoa, mutta osun Taroon ja se on boijaa. Game over. Tässä hätäisempi Pertsa aloittaisi peli alusta, jos rämppäisi nappeja, nimittäin toi valinta on defaulttina Endin kohdalla. Ihan sairaan kusin. Ei ole muuten ainoa peli, joka tekee tuota, ja on muutamissa peleissä vahingossa aloittanut alusta ton takia. 1/4 kontinuista käytetty. Vikakenttä alusta, lisäreitä 2, powermittari palannut takaisin nysäksi. Helvetti hieno juttu, vaivalla kerätyt asiat Kankkulan kaivo. Mutta arvaatte varmaan, ettei tuolla mittarin pituuden lokkaa ohesti väliä. Tuskin yllätyt, jos sanoit, että tuolla matkalla vikalle bossille sain pari random lisäriä vihollisilta, joten tilanne ei ole kovin huolestuttava. Onnistuin vielä löytämään ylärivin vasemmasta ovesta Tainin, joten tilanne on oikeastaan aika hyvä. Tainista pari osumaa, ei paha, ja taas vikan bossin kimppuun. Ekalla yrityksellä kokeilen teleportata bossin taakse ja instakilli 4 helalla. Vituun paskas killi. Tokalla kerralla heitän El Toroa 2 shurikenilla päähän. Ekasta menee helapalla ja toisesta se tulee takaisin. Mahtavaa! Vielä luotan teleporttia, tällä kertaa päästään selän taakse. Osuma päähän ja bossi on 3 hiparissa. Tää on jännää! Toinen teleportti, osuma bossia perseeseen ja se saa helattaa. Kasia teilaa mut. 2 lisäriä jäljellä. 3 yritys, eikä 4 tuota hedelmää. Kuulostaako nämä seuraavat nautinnon ääniltä? Ja kun väärällä taktiikolla pelataan, niin viimeinenkin kuolema kuittaa. Ja toinen game over. Taas Tainin jälkeen 4 lisärillä ja 4 hiparilla. Tää on niin sanottu gimmick-bossi. Eli jos siihen ei tee tietyillä skillillä damakea, se saa väärästä iskusta kaikki hiparit takas. Yleensä pyrin pelaamaan pelit ilman apuja, mutta joissain tapauksissa, kuten nyt turvaudun chatin tai kuiden apuun. Eli ensin jukeboksista mies pihalle ja firebomb-skillillä eka hela pois. Seuraavaksi osuma fire-ringistä. Seuraavaksi mennään spiderilla maan alle ja sieltä bossin taakse ja heitään sitä shurikenilla. Nyt kun bossilla on enää 1 hela, niin 1 missaili hoitaa homman. Oishan tossa ollut yrittämistä erehdyksiä ja oisko lopulta keksinytkään. Varsinkin kontinuojen loppumisen pelko takoo päässä. Mutta näin napautettiin Wrath of the Black Manta läpi ja päästään nauttimaan loppukuvista. Eikä muuten mitään mainintaa, miksi El Toro tunsi Black Mantan. Aika hauska, että ekassa kentässä kyseltiin rikollisryhmän nimeä ja se mainitaan ensimmäisen kerran vasta loppukuvissa. Dread! Onko lyhenne jostain? Mutta näin Black Mantasta tulee mestarin successor! Olipa kyllä tylsä peli. Ihan tuntui, kun pelaisi koko ajan samaa kenttää. Sama biisikin soi ihan koko ajan paitsi bossitappeluissa. Vasta viimeisessä kentässä oli vähän vaihtelua niiden hissikohtien kanssa. Ihmettelen, miten helvetissä on antanut tälle 6 arvosanaksi 1-10 asteikolla. Ehkä mä olin ennen vähän lempeämpi noiden arvosanojen kanssa. Mutta se oli siinä tällä kertaa, ja seuraavassa videossa käsittelyssä on Teenage Mutant Ninja Turtles, eli Nesin eka Ruthless-peli. Mut älkää missään nimessä odottakaa sitä videota. Mä olen Retku, nähdään taas joskus.